Jalkojen liikkuvuus. Nämä liikkeet, mitä meidän lonkkanivelestä pitäisi tulla, jotta me pystytään olemaan ihan terveenä arjessa ja pystytään terveenä harrastamaan juoksemista, hölkkäämistä, mitä tahansa jalkojen päällä liikkumista, niin meillä on tosi väärä käsitys siitä, että mikä liikkuvuuden rooli on. Mä keskityn tänään jalkoihin, mutta käyn lyhyesti läpi tämän saman periaatteen rangan ja olkapäiden kautta ja näytän nyt sen esimerkin nimenomaan hölkkä, kävely, juoksu harrastuksesta. Ensimmäinen asia, mikä pitäisi ymmärtää, että liikkuvuus on ihan eri asia kuin liikerata. Juoksussahan ei ole niin kuin kyse siitä, kuinka pitkälle sä venyt, eli tämä ei ole sitä niin kuin venyttelyä. Eli tärkein asia, mikä meidän pitää niin kuin ymmärtää periaatteellisesti tästä asiasta, on se, että tämä rentoliike on se juttu. Ja mä yritän selostaa, että niin lyhyesti ja yksinkertaisesti, kun mä pystyn, että me saadaan niin kuin kiinni, aivan, toihan se juttu on. Ja sit mä annan sen harjoituksen, millä sä lähdet niin kuin treenaamaan tätä. Okei, eli juttu siinä on, kun tää liikkuu tää jalka, niin yksinkertaisesti, ja kun jalka tulee eteenpäin, niin täältä etureisi, lonkka, etupuoli supistuu. Eli se niin kuin, kun se lihas lyhenee, niin se vetää tätä reisiluuta täältä eteenpäin. Ja täällä on tietysti hirveä määrä lihaksia, mutta mä käytän nyt tätä etureisi-takareisi-paria tässä esimerkkinä. Ja mitäs tämä takareisi silloin tekee, kun etureisi supistuu? Työntääkö takareisi sieltä jalkaa eteenpäin? Ei, lihakset ei työnnä. Lihakset supistuu, ja mikä se on sitten se supistumisen vastakohta, mitä se lihas tekee? Se venyy, mutta ei, se rentoutuu. Eli se ei suoranaisesti työnnä itteensä niin kuin pitkäksi. Vaan kun tämä etureisi, etupuoli täältä supistuu, niin tämän pitää rentoutua. Ja silloin se käytännössä pitenee, venyy ja kalvot siellä liukuu. Okei, no mitä tekemistä, Jukka, tällä nyt on minkään kanssa? Se, että jos sulla on niitä jumeja ja sitten siellä ei ole hermostossa sitä oikeaa niin kuin ohjauskaavaa tähän, mikä meillä monilla on, että siksi me ollaan, niin kuin, meidän liike on vähän väkinäistä ja me tullaan kipeiksi. Okei, eli kun meillä ja alkaa täältä niin kuin tämä eteenpäin vieminen, meidän takareisi ei rentoudukaan. Revähdykset, venähdyksetkin johtuu tästä, että meidän etureisi ja takareisi joutuu taistelemaan toisiaan vastaan. Eli takareisi ei osaa rentoutua. Eli siellä voi olla vähän huono liuku kalvoissa, ja sitten meillä ei ole tätä rytmiä, että se lihas osaisi supistuu, rentoutuu, supistuu, rentoutuu, supistuu, rentoutuu. Se on vähän niin kuin, tiedäks, hidas, mutta kankea. Se on vähän niin kuin koko ajan supistuksessa, ja sitten se vähän sieltä antaa periksi, ja sitten tällä tavalla, niin siksi ollaan kipeitä. No mitä me lähdetään tekemään? Lähdetäänkö me tälleen staattisesti venyttelemään sitä? Ei. Ei se, niin kuin, nyt sä jo tuolla 2 minuutin anatomio-oppitunnilla ymmärrät, että eipä se staattinen venytys nyt hirveästi auta siihen, että se lihas osaisi rytmikkäästi niin kuin siinä vaiheessa, kun se jalka irtoaa maasta ja lähtee toi eteenpäin vienti, niin meidän hermosto osaisi ohjata sitä niin kuin vastavaikuttajaa sieltä rentoutumaan. Ja sillä 10 sekunnilla, mieluummin 100 sekunnilla, kun se jalka osuu maahan, eli täältä tulee silloin aktivaatio, puhun kohta myös vähän tuesta, niin ja sitten etupuoli pitäisi alkaa rentoutua, että se päästää ton jalan tonne. Eli tätä on se liikkuvuus, se on tätä lihasten kykyä supistua, rentoutua, supistua, rentoutua, supistua, rentoutua. Ja kalvojen pitää sillä liukua. Eli siksi me ei tehdä staattista venyttelyä, kun me halutaan parempi liikkuvuus ja parempaa juoksua. Ja nämä on erittäin tärkeitä siihen, että kun sä lähet kävelylenkille, hölkkälenkille, mitä kaikkien pitäisi tehdä, että vaikka et sä harrastaisi pitkän matkan juoksua tai muuta semmoista tai urheilua, niin ihan sen meidän yleisen terveyden kannalta tämä on tärkeä juttu, mikä meidän kehon pitää osata. Okei, eli harjoitus, mitä sun pitäisi tehdä ennen lenkkejä, niin on tämmöisiä niin kuin koordinaatio- ja liikkuvuusharjoituksia. Mä annan yhden esimerkin tästä, että saatat seinästä tai jostain kiinni, ja sitten sä testaat, kuinka rennosti mä saan tämän jalan heilumaan, ja mä treenaan tätä rentoa heilautusliikettä. Mun ei tarvitse testata, että kuinka korkealle se menee, vaan sitä mukavaa rentoa heilautusliikettä. Okei. Mä menen lyhyesti tuon tuen roolin, koska se on tosi tärkeä tässä. Eli me ei haluta heilauttaa näin, että selkä pyöreäksi, selkä notkolle, selkä pyöreäksi, selkä notkolle, vaan pidetään keskivartalon tukea. Toiseksi, mikä tämän tuen rooli näissä harjoitteissa on, ja minkä takia ennen näitä harjoituksia kannattaisi tässä valmistavassa osiossa tehdä vähän tukiharjoituksia, on se, että kun me tämä jalka osuu maahan, jos täältä syvät pakaralihakset. Nyt ei puhuta ison pakaralihaksen voimasta ja taakse vievästä niin kuin liikkeestä, vaan jos täältä puuttuu tuki, niin meidän lantio pääsee liikkuun
ja meidän lonkat ei ole siinä asennossa, missä pitäisi olla, niin tulee kipuja sinne. Eli siksi toinen liike, mitä mä suosittelen sun kokeille, eka oli nämä heilurit. Teen näitä. Teen niitä ennen sun lenkkejä ja aina kun sä haluat rentoutta jalkoihin. Toiseksi tämmönen liike. Eli yhdellä jalalla seisten, aluksi voi ottaa tukea, jos on vaikea, niin liikutetaan tätä lonkkaa toisen ylä- ja alapuolelle. Eli treenataan tätä pakaran tukea. AFT-juoksukoulussa sä saat valmiit kokonaiset, missä me käydään koko keho läpi, koska tämä sama pätee olkapäähän. Eks niin, että olkapään pitäisi pystyä etupuoli, supistuu, rentoutuu. Vastakkainen rytmi tuolla. Mitäs ranka tekee? Pitääkö rangan olla niin kuin rautakanki? Ei, sen pitäisi mennä vasen oikealle. Eli täältä spiraalilinja, vähän supistuu, rentoutuu. Takimmainen toimellinen ja päinvastoin. Mutta aloitan näillä kahdella harjoitteella. Ihan jalkojen heilurit, sitten tämä tuki ja sitten otan vaikka tämä olkapäiden heiluri siihen kolmanneksi, niin sä saat jo aika hyvän setin. Ja jos sä haluut ihan valmiin kokonaisen ohjelman ja treenata mun kanssa, niin tsekkaa linkki tuosta alta. AFT-juoksukoulu, aivan loistava ohjelma, jos haluat sun juoksun uudelle tasolle. Tai sitten jos sä haluat aloittaa juoksun siten, että et sä tuu kipeäksi, vaan susta oikeasti tulee terve ja hyvä kuntoinen. Kato lisää näitä juoksuun liittyviä videoita tai lähde saman tien mukaan tuohon juoksukouluun.